No niin, Matti Paatelonen tässä yrittää nyt sitten paljustuloa radiosc.fiin pöytäkorishaasteessa. Onko nämä 3 pisteen heittoja kaikki? Kaikki on 1 pisteen. Se oli ensimmäinen. Jes, siellä oli. Me katsomme hidastuksen sitten tarvittaessa. Yliastuttu. Onko tänne joku saanut jonkun? Mä en kerro vielä. Ollaan puolessa välissä. Se oli 6. Oli lähellä. Ehkä mä tässä kohtaa voin alkaa nyt paljastamaan, että tällä hetkellä kukaan ei ole saanut ensimmäistäkään vielä. Ihan varmasti saanut yhden. Se olisi 8. 2 yritystä vielä. Ei. Ja vielä viimeinen. Ei. Joo. Ensi viikolla ostamme uuden pelin.